Tässä on muuten päivän projekti. Vähän tiskiä. Seeing that cover of National Geographic with that girl with the amazing eyes that were like so intense. But with the resting treat, she can tell someone's again. Täällä on nyt ihan pimeää, mutta täällä mä oon oppinut luistelemaan 3-vuotiaan, joten kippis sillä ja katsotaan miten luistaa. On vähän lunta kaivettu tosta jään päältä, niin katsotaan miten nää kengät nyt sitten luistaa. Tuoksuu vähän kuin alkoholi tai sit suklaa ja niinku käynyt hedelmä siis. No siis suklaa kuorotettu, kuivattu hedelmä. Nyt tuli niinku kirpeä hapan inkivääri. Tää on suklaa kuorotettu inkivääri. Joo, makeaa. Sit se ei hapan, mut se semmonen niinku kirpsakka. Oikeastaan aika hyvin, yllättävän hyvin. Tai silleen yllätyksellinen maku. Hei, mä keksin, mitä se eilinen saattoi olla, se chewy. Se oli ehkä mulberrymarja. Tää lukee nimittäin näitä aineksia, niin se on varmaan ollut se raakasuklaa mulberry. Mä aion tehdä sushi, kun mä tein eilen niin paljon riisiä. Niin mä sain alkupalaksi tämmösen kulhon, missä on niinku riisiä ja tällaista vegekebabia ja ananasta, soijakastiketta ja jotain muita juttuja. Sitten mä otan loput täältä kurkkumajoneesista. Ai niin. Suolakurkun lientä siellä myös. Aika hyvä. Jouluelokuvatkin vai herkistää nähtävästi. Tän elokuvan opetus taisi olla, että home is where the love is. Sellaista tähän mysteerin ratkaisuun tänään. Kiitos seurasta. Nähdään seuraavalla kerralla. Muista pysyä kilttinä ja kommentoi alas, jos olet nähnyt.